Oikein paljon tervetuloa. Long time no see. Nää jätkät on meidän video. Tervetuloa. Niin kamera mä katoin. Tonne noin. Tohon noin. Kato. Tää on tänään klassinen paskavitsi battle, jota me ollaan tässä nyt viimeiset pari jaksoa tehty Tuomaksen ja Litmasen kanssa. Me tehtiin Mikun kanssa joskus 3 vuotta sitten aikaa. Me tehtiin video Mikun kanssa tästä. Ja nyt mä ajateltiin, että nyt otetaan duo vastaan duo. Nyt otetaan niinku selvää niistä teistä Espoon miehistä. Ja... Espoo. Otetaan. Mitä sä tos kampisen? Mut tänään tarkoitus on heittää paskoja vitsejä, tai ei välttämättä niin paskoja vitsejä. Ja pistetä tulee siis aina, kun nauraa. Eli jos minä nyt heitän tästä vitsin, niin se on ihan sama, että vaikka sinä nauraisit mun vitsille, tai te nauratte, niin pistet menee sen mukaan. Eli aina kun nauraa, teidän tiimi nauraa ihan sama kumpi. Vaikka molemmat nauraa, tulee 2 pojoa. Jos meidän tiimistä nauraa, kun mä heitän vitsin, niin tulee 1 pojo lisää. Siis kun mä tiedän, että Miku ei pysty tää, kun mulla on niin vitun bängeri läpi. Joo, ja mä en pysty siihen, jos Miku alkaa nauraa. Mutta! Nyt on plot twisti. Meillä on täällä mustaa, valkoista tai... Me otetaan oranssia. Tällästä. Valitkaa se väri. No mä oon beis. Mulla on kaikki muut. Niin. Kun me keksitään pelin säännöt, me saadaan myös päättää ne säännöt. Totta kai saa. Mä mitäs käy? Valkoisen. Eli me aloitetaan. Heittää nyt tohon. Ennen kuin alkaa naurattaa. Tää pitää antaa. Nyt mennään. Kumpi aloittaa? Meikä voi aloittaa. Aloita, aina mennä. Nyt täytyy itekin pitää vähän kasetti kasassa, ettei tässä niinku alkaa naurattaa toisen vitsi. Vielä nopea tarkennus, mikä lasketaan hajoamiseksi. Hampaat ei saa näkyä ja... Sanotaan, että näin, että jos ääni kuuluu. Okei, ääni kuuluu. Okei, no niin. Eli sanotaan, että piste tulee, jos näkyy hampaat tai tulee ääni. Vitsejä. No eka piste. Ei, miksi kutsutaan meksikolaisten kaksin kamppailua? No. Juan Rifan. Oli muuten aika paska läppä. Mun näkyy hampaat. Vähän nauratti jo. No aloitaks me tästä? No aloitan vaan. Okei. Nyt vittu, sä oot hiljaa sitten. Kuka on Itä-Afrikan kuuluisin laulaja? No. Somali Edelman. Hyvä. Mä yritin kaikkeni. Selvä. Onko se nyt sit mun vuoro? Joo. Mitä säilytetään helvetin varastossa? No. Saatanan tärkeitä papereita. Aika paha. Oli. Aika paha. Se on tärkeintä, että sä et naura. Oli paha. Anta mennä. Mulle ei ehkä riitä tää. Riittää. Kuka eroaa joukosta? Jouko vaimo. Niin huono. Mistä on joku paska vitsi? Toi oli kyllä hyvä. Toi oli kyllä hyvä. Vittu tampa. Ei, siis mulla tulee kyyneli. Siis mä menin sen lahon, kun mä luin tonne äänen. Mä olin ihan... Tää on kyllä aika ihmeellistä. Onks laulaja Kaija K täällä tuttu? Mä itse se on mun guilty pleasure. Siis se musa vai se? 50. No se. Eikö se oo 60? Oh, mitkä mitin Leija muu, jos se rokkaa kussin päällä vai sit se menee tyyliin mökille tekee se munamaidon loppuun, mikä makaron laatikosta jäi ennen kuin se on kentällä. Niin se vois olla kenen tahansa meistä mutsi. Kuka on? Kaija K on mies. No. K Mikko. Okei. Okay. Oli ihan paska läppä sittenkö jää. Miks nunnille ei oo kahvitaukoja? Että ne rupes tekemään mieli munkkiä. Munkki on mehukas. Mutta on hyvä, tää kannattaa keskittyä tuohon hengitykseen. Mikä oli ennen terapeuttia? Ennen terapeuttia? Joo. No. Gigapeutti. Vittu mikä matikkaläppä. Kato Joona. Ei oo kirjoittanut matikasta aan. Ben. Kyllä tää aika tonnisetelinä voi olla. Nyt mä vedän ihan tonni. Kattokaa se hiavahdokkaan, mä katon kameran. Miksei Meksikossa pidetä ajo-opetusta ja seksuaaliopetusta samana päivänä? No. Pitää antaa välillä aasin levätä. Tää on kaksosainen. Ootko valmiin? En mä tiedä. Mikä on Roope Ranniston terapeutin toinen ammatti? Gynekologi. Mikä oli Roopen diagnoosi? Vittupää. Vittupää! Vittupää, oot vittu itse.
Miksi mut täytyy ottaa tohon? Mitä Tiger Woods sanoi vaimolleen seksin jälkeen? No? Kulta, olen puolen tunnin päästä kotona. Mua nauratti eniten se, että mulla meni tosi kauan tajuutta. Mä en tajunnut vieläkään. No katsoko se nussi kaikki muita ja se on sellainen pettäjä. No pettäjä mies Tiger, mutta se on ollut otsikoissakin. Hyvä, mä en tajunnut tota. Se oli hyvä tärkeää, että sä et tajunnut. Mä olisin hajonnut, mä olisin heti tajunnut. Joo. Koska sit mulla tuli se pieni, kun mä tajusin. Joo, mutta se oli hyvä. No niin, Mikko. Mitä pelissä sanoi Pepulle, kun kakka ei tullut ummetuksen takia? No. Homma kusi. Onko siellä mitään järkeä? No, mä pärjäsin. No. Siis mä voidaan tukehtua, kun pitää hengitystä. Niin, sama juttu. Koska mä haluan niin paska kuin aina ennen. Jep. Heitä videon peukku, jos sua on naurattanut tähän mennessä joku vitseistä. Ja... Saatikka, älkää unohtako tilaa sitä kanavaa. Mikä musiikki soi jengiammuskeluissa kuolleiden hautajaisissa? No. Gangsta Rip. Ei, miksi mä ajoin? Ei mitään niitä. Vittu paskala. Gangsteri. Pongot tuli kotiin. Ihan talteen täynnä. Yeah boy. Se oli kyllä huono, mutta en tiedä. Naurattiin. Vittu huono. OK jätkät. Mitä tulee, jos Radio Rockin juontajat vaihdettaisiin kodittomiin lapsiin? No? Joo. Korporaatio. Niillä on se ohjelma korporaatio. Joo. Aivan, siis joo. Niin, tää ois pitänyt tietää, mä oon vähän jännittää. No niin, haipee. Nyt on semmonen niinku, tää on tämmönen klassinen dad joke. Kaikki meistä tykätään isäistä. Miten huomaa, jos joku on juonut jääteetä? No? Sen vaan iced tea. Mun on pakko sanoa, toi oli hyvä läppä. Sen vaan iced tea. En kyllä odottanut, en kyllä yhtään odottanut. Mikä Jeesus olisi ollut, jos se ei olisi haudattu arkussa? No mikä se olisi ollut? Jeesus Kristus. Kirstus. No kirstus. Musta tuntuu, että toi oli noiden taktiikka. Mä saan tietää, että Miku ei osaa lukea kunnolla. Ja tämän videon jälkeen muista kommentoida, mikä oli paras vitsi tämän päivän aikana. Todellakin. Koska me halutaan tietää, mikä oli teidän mielestä paras. Ota lisää viinaa. Vettähän täältä vain. Mikä on pedofiili unelma? Max. 4-vuotias, jolla on 2-vuotiaan vartalo. Tuo oli hyvä. Tuo oli kyllä rankka, mut hyvä. Vittu, kun mä näin, kun sä hyppäät. Se on liikaa. Mikä saa surulliset ihmiset hyppäämään? Hyppäämään? Niin. Anna tulla. Sillat. Mä tiesin, että tää liittyy tähän. No mistä vitusta surulliset muuten hyppää? Tuu vähän tähän bonuskysymykseen. Mikä saa putkimiehen surulliseksi? No. Tappaamaan sen perheen. No niin. Nyt mä oon anonyymi. Miksi hautaustoimiston autokuljettaja sai potkut? No. No. Se on luu ulkona. Toi oli taas ihan vitun paska. Musta tuntuu, että Tampereella käytettiin tätä luu ulkona, tiedätkö? Kuse omaa kuppia. Miku ei naurattanut yhtään. No, mä olen vähän siinä. No minne Katariina meni pommituksen aikana? No mihin se meni? Kaikkialle. Se oli semmonen se Katariina. Mä ymmärtän nyt tota. Kun se räjähti. Mitä yhteistä on veronkiertäjille vegaanilla? Hmm? Kumpikaan ei halua maksaa. Niin kuin sitä ruokaa. Niin. Mä en oo vegaan, mä silti ottais maksaa. Se on jotenkin vähän oksettavaa. Mitä jos se lammas onkin dokannut vitusti? Mitä? Okei, lääkäri antoi minulle vuoden elinaikaa. Niin mä ammuin se. Tuomari antoi mulle 15 vuotta. Ongelma ratkaistu. Mä haisin enemmän tuolla. Mäkin ajoin. Mä ampumisin. Se eka läppä oli paljon parempi. Mikä oli pyromaanin lempilaulu? No. Pippalan vaarilla oli laulu. Iiala, iiala, hei. Mikä on vauva ja peruna ero? Vauva ja peruna ero. About semmonen 140 kaloria. Masa tippuu. Siis käsi tippuu. Mä en tiedä kummassa on enemmän. On se vettä. Tää oli plot twist, ja me voidaan tehdä sit seuraavaa kanssa. Mitä rasisti tyttöystävä sanoi viimeisiksi sanoiksi? Huh? Musta tuntuu paremmalta. Aine nialas. Tää on the grande final. Tuo ei osaa henkeä, kun pidät sinne nätkiä. Mm.
Siis se oli se vitsi. Hyvä Mikael. Vittu, mun teki tiukkaa, mut mä en vaan voi näille vaatteille. Mä en ehtinyt sanoa mitään. En osaa sanoa nyt yhtään, miten loppupeleissä tää päättyy. En mäkään. Jaakko päättää ruudun päälle. Jaakko päättää, mut jos meidän pitää nyt tässä duoin päättää, että kumman oli parempia vitsejä, niin kyllä mä sanoisin, että teillä oli. No mä oisin taas sanonut just toisinpäin. Okay. No mä oon rehellinen, kyllä mä sanon, että ustut, että meillä oli parempi. No niin, ja meillä voittaa, onneksi olkoon Mika ja Matti! Meillä on niin hyvät voitteet, onneksi olkoon Koukus-vaatemalliston aidot Koukus-hupparit lähtee teille mukaan. Vakee huppari! Totta, hei, ei mitään, onneksi olkoon. Vitu hauskaa, että olitte taas messissä. Mut joulukalenterissa vissiin jätkät näkyy uudestaan. Ihan varmasti. Ehdottomasti, jos te painatte 5000 peukkuu tälle videolle, niin ainakin sit mä lupaan, että tullaan. Ei mitään, hei, ottakaa Masa ja Mikun YouTubet haltuun tästä noin. Kiitos myös meidän puolesta. Hei, kiitti Roope. Joo, no, oli mahtava tulla käymään tätä dinnerille. Hei, tiedätkö mitä tänään vedetään? Märkä! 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 Märkä!